Rata numero 2. Tää on tämmöistä aika hyvää tasapainottelua. Jos haluaa, niin tästä saa lisähaastetta esimerkiksi päästämällä kädet irti. Tää on onneksi aika yksinkertainen, joten sopii hyvin kaikille. Sitten seuraava, nämä tämmösiä nyrkkeilysäkkejä vähän niinku. Ja voila! Jos tuulee, niin nämä on varmasti sitten vähän vaikeampia, mutta tää oli tosi kiva tehtävä. Okei, siis tää on kiva tehtävä mun mielestä. Tässä menee tämmösiä puita niinku ristiin rastiin ja näitä pitäisi tälleen ohitella. Mun mielestä tää on tosi hauska. Nämä pitää muistaa kiertää tälleen niinku siis väärältä puolelta, koska tää meidän vaijeri menee tässä keskellä. Niin muuten sä jäät jumiin. Ja tää on ehkä mun mielestä yksi tän radan haastavimmista tehtävistä. Tää on myös ehkä tän radan pisin tehtävä, joten tää on siis silleen kiva. Aloitetaan hinaamalla tää köysi meille tänne. Tää jotenkin näyttää lasten mielestä tosi pelottavalta. Siis tähän vaan kannattaa astua tuohon keskelle, nappaa tuot käsillä kiinni. Lukot menee tossa kuulkaas omaa tahtia omalla painollaan, joten sit let's go! Nyt käy näin, että mä en päässyt tonne loppuun asti, mikä käy siis tosi monelle lapselle. Niin tässä oikea tyyli mennä on istahtaa tänne omien valjaiden varaan ja niin, että tää köysi jää tänne sun taakse. Sitten täällä menee meidän apuköysi, niin sen avulla me vaan hinataan itsemme tänne. Ja näin me ollaan ylitetty meidän köysitehtävä. Seuraavaksi on siis tämmönen, missä kävellään vaan verkon päällä. Tässä voit joko pitää tästä apunarusta kiinni, nappaa tosta kiinni. Lisähaastetta voit ottaa ilman. Okei, tää taitaa olla siis viimeinen tehtävä ennen liukua. Tässä menee 3 vaijeria ja sitten tämmösiä piipeilyverkkoja, mitä voit hyödyntää niin. Mä kyllä nyt käytän näitä kaikkia 3 vaijeria tässä hyödyksi. Ratahan loppuu tietenkin loppuliukuun, mikä on mun mielestä aina radan paras osuus.